Öö, Moi kaikki, mitä kuuluu kaikille. Mä ajattelin tässä videossa vähän näyttää, että miten tehdään hapaliikkeitä. Ja joo, hypätään itse videon pariin. No niin, eli ykkösjuttu, millä saat hapaa kasvatettu on, no tietenkin kaikkien suosima, no tää. Okei. Ja sitten lähdetään toiseen pariin. Seuraava on tämmöinen. Tänne voi vähän tehdä paremmin, elikkä näin. Noita tuon. Ja sitten vähän vielä. Ja sitten vähän. Ja sitten toisen pariin. Seuraava on yksinkertaisempi. Että mennään näin seinää vasten. Ja sitten tehdään vaikka 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joo, näin. Ja toinen on sitten näin. Elikkä toisella jalalla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okei, elikkä sitten lähdetään hapan pari. No niin, elikkä nyt ollaan tehty ne. Ja joo, toi valkoinen raja on se missä se hapa menee. Okei, joo. Kun tofeliin raja.